Myyntityökokemusta tietenkin jo löytyy aika pitkältäkin ajalta Suomesta. Olin päättänyt lähteä Espanjaan, mutta Fuengirolaan nyt kuitenkin päädyttiin kaverin ansiosta ja ajattelin sitten tosiaan antaa vielä yhden mahdollisuuden ainakin puhelinmyynnille ja 3 vuotta täällä viihtynyt ja loppua ei näy. Tänään tietenkin todella helppo oli tulla ja näemmä vielä helpompi oli jäädä. Näillä mennään. No tietenkin sopeutuvaista sorttia, mutta asenne kun on kohillaan, niin kyllähän se on ihan mitä tahansa pystyy tekemään. Ja kuten kuvassa näkyy, niin ikä nyt ei ainakaan esteenä voi olla. Et esimerkiksi työpaikallakin niin ikähaarukka lähtee ihan sieltä 18 ja menee aina tonne eläkeikään asti. Ja kunhan meininki on kohillaan, niin ei ainakaan voi valittaa. No, duunihan on hakupalveluille myyntiä yrityksille. Duunia tehdään 5 päivää viikossa, kaikki arkipäivät 8 pyöräistä 15. Työtenkin itsessään on aika motivoivaa, kunhan vaan kauppaa tulee. Tietenkin meillä on erittäin hyviä etuja jo pelkästään joka päivä. Aamupala, myöskin lounas tulee talon puolesta. Mutta myyntikilpailu on tietenkin tollain itse ainakin henkkohtaisesti motivoi eniten ja niitähän lähes päivittäin kuitenkin meillä on. No tietenkin, kun täällä tätä työtä pystyy tekemään, niin tietenkin tämä itse Espanja antaa jo aika monta etua aiheeseen, mutta tietenkin palkkaa tulee ihan hyvin. Täällä on kuitenkin suht halpaa asua, ruoka, kalja, niin edespäin, erittäin edullista. Harrastusmahdollisuudet täydelliset, tietenkin ilman puolesta. Siinä ehkä päällimmäistä.